Hei, tää on todella tärkeä juttu mulle. Mun on ihan oikeasti saatava tietää, mitä on meneillään. Kauan te olette tapaillut? Paska vitun mulkku. Okei, arvaa mitä. Mua ei oikeastaan edes kiinnosta. Ajattelin Ei vaan, mua. että sun olisi ihan hyvä tietää, että Emma tapailee tällä hetkellä Tinderistä aika montaa muutakin tyyppiä. Satuitko olemaan tietoinen Se tämmöisestä? turpa kiinni. Eli jos sä haluat jatkaa flirttailua, niin antaa palaa vaan. Saat jakaa nimittäin tämän buffetin aika monen muunkin kanssa. Jos sä jatkat tätä, niin susta tulee ootas nytte, Aisan kannattaja. Joo, susta tulee Panon kannattaja.